Hei vaan! Minun nimeni on Irmeli Lignell ja toimin Hämeen ammatillisessa opettajakorkeakoulussa lehtorina kouluttaen ammatillisia opettajia. Nämä tekijänoikeudet on kyllä hyvin tärkeä, mutta monimutkainen viidakko tässä opettajan työssä. Miten sitä osaa käyttää toisten julkaisemia materiaaleja ja mitä se on se hyvä tieteellinen käytäntö? Tähän muuten vähän surffasin ja löysin tietoja tuolta tutkimuseettisen neuvottelukunnan sivuilta ja julkaisuista. Me opettajat myös ohjaamme opiskelijoita heidän opinnäytetöitään, raportteja, kirjoituksia, artikkeleita. Ja näissä on aika tärkeää varmasti myös ymmärtää, mikä on lähdeviittausten merkitys ja mitä se tarkoittaa, että jollakin on oikeus siihen omaan kirjoituksensa ja teokseensa. Se on sitä hyvää tieteellistä käytäntöä. Tässä Tekoa-projektissa me toimijat teimme yhteistyössä kovasti töitä ja etsimme vastauksia niihin kysymyksiin, mitä ammatillisessa koulutuksessa saimme. Ja tästä kaikesta kysymysviidakosta syntyi sitten hyvä materiaali, joka kannattaa ottaa muuta rohkeasti käyttöön ja jakaa sitä tietoa tekijänoikeuksista. Joten kannattaapa kurkata, mitä materiaalia tänne on luotu ja lähteä sitten jakamaan tekijänoikeusasioita.